Tarkka. Tule ylös, tule ylös! Hyvä, ennätys 261. Kaikki. Ja siellä on 24 kiloa. Hyvä ukko. Ennätys. Aivan hyvä. Ja alas. Hyvin sirkän ottaa. Ja tule ylös, tule ylös. Nyt työnnät sen ylös kaikki. Hyvä! 30 kiloa yli oman painon. 9B. Hieno alas. Ja alas. Pidä, pidä! Hyvä. Pidä, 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 pidä. Alas. Kaikki. Hyvä. Ja. Katsotaan, mitä tuloja löytää sieltä. Minä! Hyvä, ennätys, hienoa.